taas Nasarotti, Milojevic siitä, mutta sitten Petro tuli. Isänä otte jo. Hirveän vanha, ja saa syötettyä kuitenkin. Maajoukkuekaverukset taistelee keskenään. Nyt oli Petrolta hieno harhautus ja lähtee veto. Tarpaan se tehty niin tärkeitä maaleja ja myös totta kai Akaan paidassa ja Leijonan futsalin paidassa aikana. Että... Keskellä saa takaisin Petro takaisin palloa ja puikoista pisti siinä nyt sitten kyllä linjaa tulemaan. Nyt on Pirttijoki. Ja sieltä tolppaa vetää Petro. Nyt oli Pirttijoki elementissään pivopelaana ja pystyy ropaan laittaa ja suojaukseen ja nätti. Ei muuten hakema, oli muuten kimurjainen veto Jomas Stankovicilta. Kuitenkin Rennan. Petro. Nyt on oli muuten Nasser. Petroa vastaan. Lähtee hakemaan.